kun sanoo Suomi kiipeily, niin kaikki tietää, mitä siinä heti tarkoitetaan. Se on märkää, pelottavaa, sammaleista, vaikeeta. Siis todella vaikeeta. Et jos sä pystyt Suomessa kiipeä kovan reitin, niin sä pärjät ulkomailla ihan millä vaan. Niin se on ehkä yksi se syy, miksi kiipeily on niin pahasti koukuttanut, mutta koska se saa sen kohinan mun päässä kerrankin pois ja mä kerrankin fokusoidun johonkin. Mä oon Anna Laitinen ja mä oon suomalainen ammattikiipeilijä.